Hello ja tervetuloa pitkästä aikaa taas uuden videon pariin. Täällä ei nyt ole tullut taas vähän aikaan olekaan videoita, mulla on ollut vaan niin paljon töitä, eikä ole ollut yhtään semmoista kuvausfiilistä, mutta on tullut jonkun verran kyselyitä, että miksi ei ole tullut videoita ja olisi kiva, että tulee videoita. Niin ajattelin, että voisin nyt kuvata tänään ja huomiselta ainakin niin teille blogin. Nyt on maanantai 9. päivä syyskuuta. Ja itse asiassa mulla alkoi nytten tasan viikko sitten virallisesti kisadietti kohti ensi kevään kisoja. Joten ensi keväällä sitten olisi taas aikaa astua lavalle ja oon ihan super innoissaan tästä. Mä oon nyt tässä pari viikkoa vielä ennen kuin mulla alkoi dietti, niin oon syönyt täysin ruokavalion mukaan. Ja nyt sit viikko sitten ihan pikkupudotus tehtiin ruokavalioon, ei mitään radikaalia. Ei edes tunnu, että olisi dietillä. Eikä, no en ole kyllä painoa hirveästi tsekkailu, mutta ei ole hirveästi paino tullut alaskaan. Mutta musta tuntuu, että kunto on kyllä vähän, ihan vähän sen kiristynyt, että jotain on kyllä tapahtunut. Mutta on ihan super innoissaan tästä. Ja nyt kun on selkeä tavoite ja on alkanutkin dietti, niin jotenkin on ihan erilainen fiilis taas tähän tekemiseen. Että on ihan super innoissaan. Ja toivon, että tulee semmonen kunto, mihin mä oon tyytyväinen. Jos ei, niin sit varmaan jatkaa joko syksyllä tai sitten astu lavalle. Mutta tällä hetkellä on niinku tavoitteena olla parempi kuin viimeksi. Ja lihasmassaa yläkroppaan toivottavasti olisi tullut nyt tässä. Siitä onkin jo 2,5 vuotta, kun on ollut edelliset kisat. Että onhan tässä aikaa jo mennyt jonkun verran. Mut joo, nyt mä juon tässä mun selsiuksen loppuun. Tässä on muuten vinkki, jos et ole maistanut tätä uutta Cosmic Vibea. Tää on nyt mainos Celsiukselle, kun tää on saatu. Mut siis tää uusi Celsius on mun mielestä ihan super hyvä. Ehkä jopa ihan lemppari. Mutta juon tän Celsiuksen ja sit meen viikon ekalle treenille. Mulla olisi tänään yläkropaan työntäviä muistaakseni. Sit mulla olisi siinä olkapäitä, rintaa ja ojentajia. Ja toivon, ettei sali olisi ihan täynnä, kun olisi tosi kiva kuvata teille kans jotain. Mutta katsotaan. Mut joo, se siitä puhumisesta. Tervetuloa tämän videon pariin. Mä luulin, että poikaystävä tuli äsken, mutta meillä tulikin tää. Siis ai että, mä sanoin, että nyt tulee kyllä diettiruvat, tulee 100 kertaa parempia. Ja tää on niin lifehacks, mulla on ennenkin ollut airfryer. Ihan best. Ei ihan tää sama, mutta yksi toinen Philipsiltä. Mut luulen, että tää on ihan yhtä hyvä. Mutta vaan musta. Ihan super hieno. Eli the heavy kaffe siis on fiin nyt. Hän on vennyt levannu. Kello on nyt 8 vähän yli. Tulin äsken kotiin keskustasta. Kävin kaverin kanssa kahvilla ja sit käytiin Normalissa, niin tämmönen pikainen ostees. Ostin itselleni hiuslakan, koska mulla loppu. Ja tää on ollut hyvä. Sitten ostin samalla poikaystävällekin hiuslakan, koska silläkin loppuu kohta. Ja sit mä ostin mulle ja mun poikaystävälle tämmöset, mikä nää on, jalkojen kuorintasukat. Koska
We need this. Ja en mä tiedä, tämmöset testiin. Ja sit mä oon niin hyvä tyttöystävä, että mä ostin kanssa Jokelle suklaata, koska se halus sitä. Ole hyvä. Mut ei oo nyt hirveesti tullut puhuttua. Kävin siis siellä salilla ja treeni kulki oikeesti aika hyvin tänään. Sitten poseja sen perään. Sitten on vaan syönyt. Meillä tuli toi airfryer. Avattiin se, tein vähän lisää ruokaa. Ja sit kävin äsken just tuolla keskustassa ja nyt on kotona. Ja nyt katsotaan jotain videota. Varmaan katsotaan jakso yhtä sarjaa Netflixistä ja kohta mennään saunaan. Ja sitten jo iltapalaa ja nukkumaan. Ja sit kuvan vielä huomenna. Huomisesta on tulossa ihan superkiva päivä. Niin näytän sit huomenna kaikkea mitä kivaa tulee tehtyä. Ei kyllä oikein tunne dietillä vielä olisi iltapalaksi. Mulla on tässä ruisleipää, sit mulla on appelsiinia, sit tässä on kesoa ja sit mulla on mangopilttiä tässä. Ihan superhyvää. Kuten tästä nyt ehkä huomaakin, jos on oikein tarkka, niin kävin tänään aamulla kampaajalla. Piti ottaa kamera mukaan, mutta mulla tuli niin kiire, niin unohdin koko kameran aamulla. Mutta tehtiin raitoja, sävytettiin. Tää aika viileä nytten, mutta tykkään ihan sikana. Sit kans leikattiin vähän latvoista ja sit oikeastaan kävin kampojen jälkeen kynsihuollossa. Ihana Maija on siis, se on niin hyvä tekee näitä kynsiä. Oon joka kerta niin tyytyväinen ja tää on nyt tämmönen mintun kautta pistaasin vihreä. Ehkä enemmän pistaasin vihreä. Ihan superkiva. Vaikka alkaakin olla syksy, niin halusin nyt vähän väriä. Aika harvoin otan mitään värikästä. Niin nyt sitten otin tämmöset ja on hienot. Mutta kello on nyt jo 4:30. Ja söin äsken välipalan ja ajattelin mennä nyt salille tekee viikon toisen treenin. Mulla olisi selkää, hauiksia ja taka-olkupäitä. Jump out the crib, stack up my Cino this year. Killing my ego this year, all for the people this year. Only believe in the real, I do believe in no fear. And I got gang in this bitch, I never switch on the tribe. I keep it all the way real, I'm in control of my feels. You see my highlights, they study my real, yeah. I'm showing more love this year. Running more plays, finna scale up my business this year. The world in my palm, I'm a star, I deliver my cadence. I'm serving up chills to my peers. Bringing the bread for the fam. Everything good on its side, everything coming together. Mä tulin tässä ihan äsken salilta ja en saanut kuvattua kuin yhden liikkeen. Sit sali oli ihan täynnä ja sit tuolla mun salilla ei oikein pysty kuvaa sillain, ettei näkyisi ihmisiä takana, paitsi ihan muutamassa harvassa paikassa. Mutta oli ihan törkeen hyvä treeni ja nyt mä tulin kotiin ja syön nytten päivällistä. Sitten mennään kohta tai päivällisen jälkeen, niin katsoa poikaystävälle pyörää. Mut joo, alkaa olla ihan hirveä nälkä, niin äkkiä ruokaa. Nyt on keskiviikko, ajattelin, että voisin vielä tänään jatkaa tän vlogin kuvaamista, koska musta tuntuu, että ei oo tullut muuten hirveästi materiaalia. Kello on nyt kohta 9. Ja mä syin tässä justiinsa aamupuuroa ja samalla mä teen tossa riisiä. Kanaa teihin neväksi tai preparan 3 ruokaa valmiiksi. Yksikin on juttu tähän päivään. Katoin aamupainon ihan muuten vaan. Mulla on just tullut kuukautiset, niin paino ei ole yhtään tullut alas sen aikana, mikä on ihan normaalia. Ja muutenkin välillä menee aikaa ennen kuin se tulee alas, mutta nyt katoin, niin oli sit vihdoin vähän sen tippunut. Ja tästä ehkä huomakin, niin mä värjäsin mun kulmat eilen. Eli nää on ihan supertummat. Ainakin nyt pari päivää, mutta sit ne aina vaalenee tästä aika nopeasti. Tässä on maailman paras meikkivoide ikinä. Nykyään ilmeisesti tätä tismalleen samaa ei oo, mutta tästä muuten se on semmonen harmaa. Ton näköinen. Nykyään ainakin. Joka on lähimpänä tätä samaa. Ihan superhyvä. Kannattaa kokeilla oikeesti. Ja tässä riittää niin pieni määrä tuotetta. Siis musta tuntuu, että tää riittäisikin varmaan jopa koko kasvoille. Ei, jatko syksyy vielä. Niin, eli 4. Joo, joo. Eli periaatteessa 4. Et siinä on kyllä tosi monta. Ja sit tavallaan siellä on niin kuitenkin käsi kädessä keho ja mieli myös. Ja todella tarkka, mä aion.
siellä töissä ja töiden jälkeen tulin tähän kotiin, söin ja sitten mentiin melkeinpä heti Joakimin kanssa pyörällä ruokakauppaan nostamaan pyörälukko ja käytiin kupittaan sittarissa, niin sieltä tuli sit of course mukaan kaikkea muutakin. Niin voisin tehdä taas tämmösen ostosten esittelyn. En tiedä kiinnostaako, mutta kuitenkin. Broilerimaustetta. Tätä mä käytän melkein aina kanassa. Ja sit ostin tommoset valkosipulijauheen. Sit tätä on laittanut nyt kevyt kermaviiliin. Vielä kun ei ole niin loppudiettiä tai olla niin alussa, niin käytän välillä kevyt kermaviili just ja teen tommosen dipin ruokaa. Sitten ostettiin Profiilin proteiinivanukkaita vähän lisää, koska ne oli tarjouksessa 4 kappaletta 5 €. Sitten vihdoin kofeinitonta Pepsi Maxia näissä tölkeissä, kun ne on loppu kaikista kaupoista aina. Sitten banaania, koska sitäkin menee aika paljon. Ja kananjauhelihaa, sekin oli tarjouksessa. Sitten ostettiin kaikkea, mikä on pikkuhiljaa loppumassa. Tää on ihan superhyvä huuhteluaine. Sitten Fairea. Kaura maitoon kahviin. Tää on mun mielestä yllättävän hyvä, tää Delight barista. Sitten mä ostettiin tämmönen, mikä on heijastinvaliot, koska tuolla alkaa olla jo sen verran pimeetä. Meillä on vain yksi tämmönen ja kohta varsinkin, kun alan varmaan tekee aerobisia enemmän ulkona, niin hyvä olla. Ja tätä mä olisin koko kesän tarvinnut, mutta en ole saanut aikaiseksi ostaa juoksuluja, mihin saa puhelimen ja avaimet ja kuulokkeet ehkä. Niin tää oli ihan superhyvä. Ja eipä sieltä sit muuta tullutkaan. Hiusvaha Joakimille. Mut joo, tällaiset. Mut mä oikeastaan ajattelin nyt samalla, että mä voisin lopetella tämän videon tähän. Kiitos superisti, jos oot kattonut tää loppuun asti. Ja toivottavasti nähdään taas ensi videon parissa.